Terve, terve. Tuossa tuotetestin paikka. Meillä olisi tämmönen hieno Ultimate Survival Kit ihan Amerikasta asti kotimaisella maahantuojalla. Eräjermun selviytymispakkauksen, millä pitäisi pärjätä melkein missä vaan. Aloitetaan nyt ensin sillä, että katsotaan saadaanko tämä paketti ensinkin auki. Pieni kokoinenkin on, mutta onko frustration free packaging vai meneekö kiroilemiseksi? Kohta se selviää. Tuon hanskat tuosta näkyviltä, kun ei näitä ole tarkoitus esitellä. Sehän tietää kaikki, mitkä käsineet on. No niin, sitten napsautetaan aski auki. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Täältä löytyy tämmönen sytytyspuikko. Push here to open, se oli näköjään valmiiksi auki. No niin, valmistaja sanoo, että tää on semmonen puikula, että tällä saa tehtyä tulet yhdelläkin kädellä. Jos sit sattuu, että jostain syystä toinen käsi on pois pelistä, niin tällähän sitä sitten voidaan yrittää. Katsotaan ensin, että miten se onnistuu. Otetaan tuolta pikkusen sytykkeitä ja kokeillaan. Muista painaa peukalolla tuosta liipasimesta samalla, kun painat mäntää alaspäin. Muuten se ei osu se kipinä siihen puikkoon, että se tuntuu, että se on liian löysä eikä toimi, mutta kyllä se toimii, kun sitä painaa. Minä en ole sitten mikään erämestari, että jos tämä näyttää naurettavalta pelleilyltä, niin sitten se johtuu siitä, että se on naurettavaa pelleilyä. Mutta kokeillaan nyt saada syttymään jotenkin tähän. Jo lupaa. Pientä harjoittelua vaatii kyllä ainakin meikäläisen tasoiselta erämieheltä, mutta ihan kelpo peli voisi ottaa mukaan tonne tulentekoon. Muistaa pitää hyvistä sytykkeistä huolta, mutta ei hätää, tuossa on hyviä sytykkeitä on tulossa tässäkin tuotepakkauksessa. Kokeillaan niitä sitten tuossa vähän myöhemmin. Sitten vaan laitetaan tämän tänne siististi pakettiin ja napsautetaan kiinni. Ja eikun taskuun. Sitten löytyy tämmönen hätäpilli, tai sitten voi ruveta pinguttelemaan tuolla, jos joutuu pulaan maastossa. Mä nyt en aio tässä puhalleta sitä sen kummemmin, ettei nyt hätäänny ihmiset, että minä olisin mukaan tällä pulassa. Ei tässä ihan mitään hätää olekaan, että ihan perää me tässä ollaan tässä vaan. Eli tämmönen on ihan tarpeellinen väline myös kanssa tuolla. Ja on ehdoton tietysti myös, kun lähdetään jäille. Voidaan sitten hälyttää tällä apua. Valmistajan mukaan Suomen 120 desibeliä on tällä tää voimakkuus. Kaipa se paikkansa pitää. Sitten on tällainen merkiantopeili. Pitäisi olla sitten niin kuin viimeisen päälle kestävää. Tämmöisen reijän läpi pitäisi katsoa, mihin halutaan merkkejä antaa. Eli osoitetaan tällä reijällä, katsotaan tästä läpi, niin sellaiseen kohtaan, missä on se paikka, mihin huomio halutaan kiinnittää. Sitten vaan ruvetaan vilkuttelemaan tätä peiliä. Tästä katsotaan koko ajan läpi. Viedään sinne suuntaan, mihin se on tarkoitus osoittaa. Toivotaan, että siellä sitten kuka tän näkee, niin tietää, että nyt ollaan pulassa ja tulee apu. No niin, tässä on sitten taas tämmöistä sytykepalaa, mikä on ihan tuoksuu samanlaiselta kuin mitä nyt on Suomessakin myytävänä näitä. Testaillaan. Jos saadaan jollain raavittua sitten pois siitä. Niin. Mulla on sitten tämmönen viikonlopun yleisavain niin sanotusti tässä, niin raapustellaan tällä pikkusen tuosta pois. Lastia tuohon pyyn päälle. Tulee vähän isompia köntsiä. Tuolle puukko on parempi siinä, mutta ei siinä mitään. Käytetään koko palaa tässä hyväksi.
sitä siinä. Sitten otetaan tämä sytytyssysteemi tässä. Napsautetaan peukula auki se ja käännetään hattu sivuun. Ja muistetaan sitten tosiaan painaa tästä sivussa olevasta virpakkeesta samalla kun työnnetään tätä puikkoa sitten tuohon. Ja siitä lähti. Se ei paljon tarvinnut, se syttyy tosi tehokkaasti. On tää ehkä pikkusen toisenlaista ainetta kumminkin kuin mitä tavallisessa halpa tallissa myyvää. Ainakin lähtee hyvin tuosta palaamaan. Tuntuu, että palaa aika pitkäänkin vielä. No, tällä voi sytyttää hyvin puut sitten. Näitä saa sitten lisää varusteena ostettua. Tuossa paketissa on vaan 2 pussia mukana, mutta ei se oikeastaan sillä kertaa, jos tarvii tuolla eräässä selviytyä ja tulet saada, niin kyllä sekin riittää. Ja onhan sillä aina muuta sytykettä sitten, ettei tääkään ainut vaihtoehto ole. Joo, ja sitten on vielä tällainen viimeinen systeemi tässä paketissa, eli retkisaha. Näyttääpä ihan tavalliselta ketjusahan terältä, mutta avataan paketti ja katsotaan, mitä se oikeasti pitää sisällä. Joo, ketjusahahan tämä käytännössä on laitettu tällaisiin nailoninauhoihin kiinni ja näillä sitten pitää ruveta hinkkailemaan puuta, mitä halutaan katkaista. Laitetaan sahaa teräpuu ympärille ja siinä. Vajaa minuutti aikaa. Tuommoinen rannettava hopua. Jep, oikein tyytyväinen on tähän tuotteeseen. Saha toimii tosi hyvin, paremmin kuin uskasi odottaakaan. Sytytyspuikko toimii, sytykkeet toimii, merkkiantopilli toimii, merkkiantopeili toimii. Et oikeastaan kaikki toimii. Tei sit muuta kuin joku propellipää keksimään tälle suojakotelollekin vielä semmonen samanlainen survival käyttö, vähän tuotekehitystä, niin jo ollaan bisneksen ytimissä. Käyttöohjeet suomeksi vielä, niin sekin auttaa asiaa. Kyllä englanninkielisellä käyttöohjeella pärjää. Sitten jos vielä löytyy joku neuvomaa, jos ei muuten ymmärrä niitä. Niin. Mutta ilman käyttöohjeita varmaan aika nopeasti oppii tämänkin tarkoituksen.